Eli keskikropan hallintaliikkeitä. Ensimmäisenä ristiinkurotus. Polvella kurotetaan kohti nenää, varpailla toiseen suuntaan ja aina sekunnin pito ääriasennossa. Voi alkaa. Hyvä kurotus, keskikropalla pito napaa vasten selkärankaa. Kurota eri suuntiin jo aina reilusti vaan polvea kohti nenää. Ja otetaan seis. Yhden jalan pyöritys eri ilmansuunnissa. Ja käy. Napaa selkärangassa kiinni. Pientä pyöreitä liikettä piirtää eri puolilla. Välillä menee ulkopuolelle, välillä sisäpuolelle. Pyöreä liike. Koko jalka jo aina liikkuu. Ja jalanvaihto. Napaa kohti selkärankaa. Eri puolilla käyt piirtämässä ympyrää. Kalle korkeammallakin käyt välillä piirtämässä. Keskikroppahallinta. Hyvä ja seis. Se oli hyvä. Elikkä hyvä pito keskikropasta. Ekaksi heilutellaan jalkoja, sitten heilutellaan käsiä ja lopuksi molempia. Staattinen pito pienellä heiluttelulla. Ok. Ja liikkuu. Ekaksi jalat. Jalat liikkuu, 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 liikkuu. Sitten jalat paikalleen. Kädet liikkuu suorina. Liikkuu, liikkuu. Staattinen pito edelleenkin. Ja loppuessa molemmat liikkuu. Liikkuu, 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 liikkuu. Ja seis. Liike. Se oli hyvä. Seuraava liike. Linkkuveitsi pidolla. Helpotettu versio. Nilkoista kiinni. Vaikeampi versio. Ei pysäytystä. Vatsallaan jalkojen kierto omiin sormiin. Ja liikkuu. Aina varpaat hipasee ja saman tien liikkuu. Hyvältä näyttää. Vielä muutama. Hyvä ja seis. Eli liikke, linkkari, aktiivinen koko kropan jäpitys, kiepsahdus ja uudestaan linkkari. Ja menee. Pidä itsesi aktiivisena ja uusi linkkari. Koko aika kroppa aktiivisena. Ei lasketa löysäksi. 5 per puoli. Hyvä. Otetaan seis. Se oli hyvä. Etunoja punnerusasennossa. Kurkota ristiin. Kosketa varpaita. Ja menee. Hyvä, hyvä. Aina pito, sekunnin pito reunassa pysyy. Ja homma seis. Se oli hyvä. Keinotuoli. Ekaksi suoraa. Hyvä. Kaikki menee suoraan. Suoraan, suoraan. Kalle, anna mennä. Vähemmän Kalle jalkojen koukistusta. Hyvä. Sitten sama liike. Kokeilkaa muuttaa pikkusen toisella kyljellä. Just noin. Se ei tunnu hyvältä eikä helpolta, mutta käykää molemmilla reunoilla välillä. Elikkä sama liike, mutta vinot selkälihakset. Välillä käydään toisella puolella, välillä toisella puolella. Joutuu hallitsemaan oman kehonsa vähän erilailla.